Lassi, pesitkö sä käteen? Lassi, syötä! Jos on. Hauskaa äiti! Kivaa päästä mökiin! Parkkipussi. Nuo kävyt, niin saat sentin per... Tahtoon. Se on niin Tupi sitä. 8-vuotias ja minä asun iskä ja äitin luona. Missäs muuallakaan? En minä nyt tuotata. Tulinuija. Kato äiti, mulla on tulinuija. Lassi, mitä sä teet? Tulella ei Mä taivutan tulta tahtoon, niin äiti on hiljaa. Lassi,